Hyvä aika lähteä meneen täältä. No niin, nyt loppuu luksuselämä. Aika sanoa sviitelle bye bye ja lähteä Hanoihin rokkaille. Kiitokset Tuomakselle. Paljon kevyempi kannella tämmöstä rikkaa. Tää suunnittu. Nyt mennään. Nyt mennään. Kohta mennään. Joo. Nyt lähdetään metsästelemään bussilippuja huomis aamulle. Tarkoitus lähteä pohjoiseen leikkimään prätkärottia. Kyllä. Täällä on semmonen satakunta matkatoimistoa, etteiköhän täältä joku löydy. Sen jälkeen me otetaan tää kaupunki haltuun ja käydään muun muassa syömässä Vietnamin parasta jäätelöä ja kookoskahvia, munakahvia, ehkä myös Vietnamin halvinta kahvia. Seuraava jäätelö on, Ilkka, mikä? Kookostikkujäätelö. Okay. 25 senttiä tsipali. Ihan hyvä. Kookosjätski. Jonkunnäköistä käsityötä. 250 senttiä. Thank you. Vihreät ja vanilja. Jäätelömaisto on edennyt kolmen eri jäätelön kautta seuraaviin tuloksiin. Ilkan mielipide. Kookosjätski. Joo, me syötiin mochia, joka oli kahvimakua. Nyt on musta tikkujäätelö, joka on kookos. Nyt on sitten meidän vihreä tee vanilja pehmis menossa. Kookos ei pidä koskaan. Ja oikeastaan vihreä tee jäätelö. Kokeilkaa, suosittelen. Ihan siitä lähikaupasta voitte varmaan käydä hakemassa. Jätskien jälkeen on hyvä juoda vähän kahveita. Sitä paikallista munakahvia ei vielä löytynyt, mutta meillä löytyy jogurttikahvia ja kookoskahvia. Nyt on paha. Kookos on aina vaan niin hyvää, mutta vaihtelun vuoksi niin kyllä mä laitan jatkoon silti tämän jogurttikahvia.
Mitästä käyti oppimassa? Naisista. Naisista, joo. Vietnamilaisista naisista. On ne aikamoisia, niin kuin mä ensin ylipäätänsä. Siinä ne sotii ja perustaa salaseuroja ja hoitaa perhettä ja tekee vaatteita ja vaikka mitä. Aikamoista, aikamoista. Ihan siisti paikka. Arvostus kaikille mimmeille vaan. Me tultiin puukäämään bussilippuja paikasta, jossa työskentelee vain ainoastaan naisia. Me halutaan tukea myös tätä paikallista toimintaa ja päätettiin tähän yhtiöön. Ja ollaan saatu tähän mennessä hyvää palvelua ja toivotaan, että bussikin vie meidät huomenna sitten perille. Saatiin banaania ja vettä ja kaikkea hyvää löytyy. Tästä kaupasta tuli hyvä mieli. Toivotaan, että säilyy vielä huomennakin. Mutta kun hymyssä sun palvellaan ja ollaan vastaanottavaisia, niin se yhteistyökin on mukavampaa. Me käytiin kysymässä toisesta paikasta myös lippuja, jossa herra isoherra oli ensin myöhässä ja sen jälkeen tätä oli vaan puhelimella eikä osattanut hirveästi kiinnostusta meihin. Ja hänen kommenttinsa hinnastakin oli vaan, että oli hyvin halpaa meille. Eikä hyvin tämmöistä tuomitsevaa toimintaa, että kun me ollaan länkkärivaltiossa, niin mehän ollaan tietysti rikkaita. Hieman oli eri meidinkin Geopowerin ansiosta nyt, niin suosittelemme tällaista kaupankäyntiä myös niin. Tuetaan tyttiin! Niin, tää Hanoin vanha kaupunkihan on tunnettu tästä. Täältä löytää kaiken, mitä ikinä tarvit, niin tule täältä ostamaan. Ja täällä kadun nimet on merkitty sen mukaan, mitä siellä kadulla myydään. Tää on varmaan joku peltikatu. Siinä se nyt sitten on. Munakahvia pitäisi alkaa hörppimään. Se on tommosta todella makeita kahvia ja aika semmonen kiinteä paahto koostumus päällä, että siellä jossain se kananmuna varmaan piilossa on.